Kiitoksia myös omasta ja OAJin puolesta kaikki tamperelaiset ja pirkanmaalaiset ja kaikki, jotka täällä talossa tällä hetkellä liikkuu, niin katsomaan päivän aikana ja kuuntelemaan kansanedustajaehdokkaita. Täällä on sellainen joukko koulua tänään pitkin päivää, joka tietää koulutuksesta, kasvatuksesta ja tutkimusta paljon, ja heillä on paljon sanottavaa ja näkemystä, ja henkilöt ovat valmiit ajamaan myös näitä asioita tuolla sitten koko kansakunnan parhaaksi. Puhutaan koulutuksesta ja kasvatuksesta, tutkimuksesta, niin liian usein siitä puhutaan siinä näkökulmassa, että se on kuluerä, kun se maksaa niin paljon. Toki on totta, että rahaa siihen laitetaan, mutta niin pitääkin, koska nimenomaan panostus kasvatukseen, koulutukseen ja tutkimukseen on panostus tulevaisuuteen. Se on investointi. Se ei ole kuluerä, vaan se on investointi tulemaan. Ja vain sillä tavalla, että meidän kansalaiset pienestä suureen, nuoresta vanhaan, omaavat hyvät elämänhallinnan taidot ja hyvän osaamisen, niin sille Suomi ja suomalaiset menestyy jatkossa. Tämä osaamisen merkitys korostuu vielä entistä enemmän jatkossa kuin tänä päivänä, kun tämä paljon puhuttu globalisaatio muuttaa tätä kilpailuasetelmaa meidän suomalaisten ja Suomen osalta kansainvälisemmäksi, ja sitä me emme pysty pysäyttämään eikä se siihen kannata energiaa laittaa, vaan olla itse hyvä ja menestyä. Me ollaan OAJissa hyvin perusteellisesti nyt perattu tätä koulutuksen näkyä ja olemassaolon tilannetta ja olevaa tilannetta. Ja on haluttu nostaa nyt sitten semmoisia isoja kansallisia ja yhteiskunnallisia kysymyksiä esille, jotka ovat sellaisia, että niihin on ratkaisuja etsittävä ja löydettävä ihan riippumatta, miten vaaleissa käy, kuka menestyy paremmin, kuka huonommin, ketkä ovat muodostamassa hallituksia tai seuraavaa hallitusta ja hallitusohjelmaa kirjoittamassa, niin joka tapauksessa ne kysymykset ovat sellaisia, joihin hallitus joutuu ratkaisuja tekemään. Ja jos näitä isoja kysymyksiä kun nostaa niin kuin esille, niin ensimmäinen niistä on tasa-arvo. Suomen 100-vuotinen historia on ollut sellainen, että meillä on ollut tiukka perinne riippumatta poliittisista valtasuhteista, että kaikki lapset ja nuoret pääsevät opiskelemaan opintiellään niin pitkälle kuin itse jaksavat ponnistella ja ovat valmiit panostamaan riippumatta mihin, minkälaiseen perheeseen, mikä on perheen taloudellinen tausta, asema tai missä osassa maata elää ja ole ja missä on syntynyt. Eli tämän tasa-arvon kysymys on tärkeä, ja me OAJissa halutaan voimakkaasti nostaa esille sitä, että siitä on pidettävä kiinni. Se on itse asiassa koko suomalaisen koulutusmenestyksen, ja kun kansainvälistäkin verrataan niin suomalaista koulutusmenestystä, joka on maailman huippua, niin se on se kivijalka, jolle koko tämä meidän menestys ja hyvä tulevaisuus jatkossakin rakentuu. Pidetään huoli siitä, että maksuttomassa koulutuksessa jokainen taustastaan riippumatta voi opiskella siis niin pitkälle kuin ikinä vaan kynnet ja voimat ja osaaminen piisaa. Ja nyt on valitettavasti semmoinen tilanne, että tässä suunnassa on tapahtunut rapautumista jonkun verran. Kuntien väliset erot ovat selkeästi, ihan tutkimuksellisesti kasvaneet nämä erot siinä, että minkälaiset voimavarat kunnilla on järjestää koulutusta. Ja sitä kautta tämä on olemassa selkeä uhka tälle tasa-arvolle, että kaikki pystyvät ponnistamaan eteenpäin elämässä. Samoin riippumatta missä tosiaan koulua käy. Kiteytettynä sanottuna, lähikoulu on paras koulu. Se on Suomen tavaramerkki maailmalla. Siitä pitää huoli myös jatkossa. Toinen asia, jota me OAJissa ollaan nostettu esille, on vahvasti kysymys osaamistasosta. Ja ihan aluksi haluan varmistaa meille kaikille sen, että tälläkin hetkellä suomalaisten lasten peruskoulussa olevien ja peruskoulusta tulevien lasten osaaminen on maailman huippua. Mutta liian usein unohtuu se, että myös ammatillista koulutuksesta tulee aivan huippulaatua. Kun mennään tuonne kansainvälisille kentille ja siellä esimerkiksi katsotaan vaikkapa tämmöisten ammattitaitokilpailujen, kilpailu ei itseisarvolla eikä itse tarkoita, mutta katsotaan niitä tuloksia, niin suomalaisen ammatillisen koulutuksen käyneet nuoret ovat ihan maailman eliittiä. Ja tämä ei tarpeeksi näy. Ja sitten lukiokoulutus, josta ei juurikaan puhuta, niin suomalaiset lukion käyneet nuoret ovat oikein niin kuin kilpailtua ja haluttua porukkaa tuolla
eurooppalaisissa ja myös muissa yliopistoissa. Eli tämä meidän varhainen vaihe, perusopetus, tämä peruskivi ja sitten tämä toinen aste on huippulaatua. Mutta nyt on merkkejä siitä, että kehityssuunta on menossa väärään suuntaan. Eli se osaamisen taso kokonaisuutena on lähtenyt alaspäin. Hyvin menestyvien osuus on vähentynyt ja heikosti suoriutuvien osuus on kasvanut. Ja valitettavasti on niin, että peruskoulunsa päättäneistä niin joka kymmenennen osaamistaso on sellainen, että sillä ei pärjää toisen asteen opinnoissa. Eli tämä eriytymisten kehitys on alkanut sielläkin näkyä. Ja tämä meidän tämä suunta on muutettava. Ja kun katsotaan korkean asteen opintoja, niin Suomi on asettanut viisaasti tavoitteeksi, että vuoteen 2030 joka toinen suomalainen suorittaa korkeakoulututkinnon yliopistossa tai ammattikorkeakoulussa. Se kuulostaa ehkä äkkiä korvaan kovalta tavoitteelta, mutta tuossa eilen opetus- ja kulttuuriministeriön kansliapäällikkö Anita Lehikoinen sanoi, että jos ja toivon mukaan kun se tavoite saavutetaan, niin ollaan vielä kansainvälisessä vertailussa OECD-maiden keskiarvossa, niin ollaan vasta keskiarvossa. Eli monissa maissa tämä tavoite on paljon kunnianhimoisempikin vielä. Ja tällä hetkellä on se, että tämän korkeakoulututkinnon suorittaneiden osuus nuoressa ikäluokassa on pienenemässä suhteessa vanhempaan ikäluokkaan. Eli itse asiassa kun meidän tavoite on koulutustason nostaminen, niin me mennään nyt toiseen suuntaan. Tälle asialle maan hallituksen, ketä siellä onkaan, on tehtävä jotakin. Kolmas asia, minkä haluan nostaa tässä esille, on valitettava kehitys, että liian moni nuori, lapsi ja nuori syrjäytyy jo kouluvaiheessa ja opiskeluvaiheessa. Meidän pitää muuttaa tämä suunta syrjäytymiskehityksestä osallisuuskehitykseen. Tehdä toimia, että kaikki kestävät mukana ja kaikki löytävät hyvän paikan yhteiskunnassa ja kokevat elämänsä mielekkääksi ja olonsa tärkeäksi. Ja sitten tosiaan kantavat itse vastuuta myös siitä omasta kehittymisestään. OAJ haluaa nostaa esille myös kysymyksen kotoutumisesta. Kun katsotaan meidän syntyvyyskäyriä, niin viime vuonna syntyi noin 48 000 lasta Suomessa. Ja me ei puhuta synnytystalkoista puoleen eikä toiseen, mutta me tarvitaan tänne enemmän tekeviä käsiä kuin tämän hetken syntyvyystilastot näyttävät. Ja siksi meidän mielestä on erittäin tärkeää puhua maahanmuuttajien kotoutumisesta ja tehdä sellaisia ratkaisuja, että he tulevat ja heillä on mahdollisuus päästä tasavertaiseksi, yhdenvertaiseksi kansalaiseksi kantasuomalaisten kanssa Suomessa, ja se vaatii erityistoimia. Toisen asteen tutkinnon suorittaneissa, siis ne, jotka suorittaa ammatillisen koulutuksen tai lukion, niin heidän osuutensa on huomattavan paljon alhaisempi kuin keskimäärin Suomessa. Ja tämä asia on hoidettava ja sillekin on tehtävä ratkaisuja, ja koulutus ratkaisee senkin kysymyksen. Vielä kolme asiaa tähän listaukseen, tähän isoihin kysymyksiin. Yksi niistä on tietysti terveet ja turvalliset opiskelu- ja oppimistilat. Meillä on ihan valtava määrä korjausvelkaa syntynyt. Liian paljon oppilaitoksia, kouluja, päiväkoteja, joissa huoneilma on siinä tilassa ja kaiken kaikkiaan nämä rakennukset sellaisessa tilanteessa, että siellä on terveys uhattuna ja valitettavan monella jo mennyt. Nyt on käynnistettävä sellainen ohjelma, jolla yhdessä kunnat ja valtio pistää tämän asian pitkäkestoisella ohjelmalla kuntoon. Se ei yhdessä hallituskaudessa onnistu, mutta siinä on lähettävä liikkeelle. Ja terveys on aina ennen kaikkea, siitä on huolehdittava. Nyt tässä katsotaan asiaa läpi sormien ja näin ei voi jatkua. Toiseksi viimeisenä asiana nostan esille korkeakoulutuksen yliopistojen ja ammattikorkeakoulujen roolin suomalaisessa kehityksessä. Nämä puheet, tämmöisistä vähän vähättelevät puheet, joita en tohdi tässä edes esimerkkiä sanoa, joita poliitikot ovat puhuneet yliopistoista. No sanon nyt kuitenkin nämä kaiken maailman dosenttijutut, niin niillä ei nosteta arvostusta korkeakoulusta kohtaan. Korkeakouluista, niin yliopistoista kuin ammattikorkeakoulusta on, niin kuin muustakin koulutusta, mutta erityisesti niistä on voimakkaasti leikattu voimavaroja. Ja kuitenkin on niin, että nimenomaan siellä tehdään sitä työtä, josta syntyy niitä suomalaisia huipputuotteita, innovaatioita, tuotteita, toimintatapoja, joita sitten tuotteistetaan ja myydään maailmalle. Jos me ei tästä korkeasta asteesta pidä huolta, niin meillä ei ole työtä eikä meillä ole myytävää.
Ja niin kuin nyt onneksi monet puolueet ovat nostaneet tavoitteeksi tämän osuuden, rahoitusosuuden, kuinka paljon korkea-asteisen kouluttaa, sen nostamiseen 4% bruttokansantuotteesta. Nämä luvut varmaan menee aika lailla monella ohi, mutta siis selvästi taso on noustu, niin siitä on nyt pidettävä kiinni ja huolehdittava tosiaankin siitä, että meillä on sitä huipputuotetta myytävänä ja sitten tietysti koulutuksen tehtävänä huippuosaajia valmistamassa niitä ja kauppaamassa niitä. Ja viimeinen kori meillä tässä isoissa kysymyksissä on koko koulutusjärjestelmä. Maailma on menossa siihen suuntaan, että niin sanottu jatkuva oppiminen, elinikäinen oppiminen on aivan pakko ja en sano pakko, vaan oikeus kaikilla ihmisille ja nimenomaan työikäisten osaamisen jatkuva kehittäminen on äärettömän tärkeää. Ja tätä kautta me OAJ:ssa nostetaan esille, että tätä koulutusta pitää katsoa sieltä varhaiskasvatuksesta ihan sinne aikuiskoulutukseen, yliopistoihin, ammattikorkeakouluun kokonaisuutena ja kehitettävä sitä myös kokonaisuutena. Ei pelkästään pirstaleita, vaan kaikkia koulutusmuotoja yhtenäisenä kokonaisuutena. Ja meistä olisi varsin hyvä juttu, jos palattaisiin tähän komitealaitosmaailmaan ja uusi hallitus päättäisi perustaa parlamentaarisen komitean, jossa tietysti me keskeiset toimijat ollaan mukana. Ja katsotaan, miten jatkossa pidetään pitkäkestoisesti huolta, että meillä on huippukoulutusta myös jatkossa ja sen koulutuksen voimavarat on turvattu. Näiden korien kautta me ollaan sitten lähdetty tosiaan eduskuntavaalityötä tekemään ja hallitusohjelmavaikuttamista tekemään ja ollaan tavattu OAJ:ssa kaikki eduskuntaryhmät ja nyt hienosti nämä meidän alueyhdistykset järjestää omia tilaisuuksia. Näitä on ollut käytännössä joka puolella Suomea ja nyt on täällä Pirkanmaalla OAJ Pirkanmaa ottanut oivasti kopin asioista ja tänään täällä sitten useamman paneelin kautta niin myös OAJ:n jäsenet, opettajataustaiset, jotka ovat itse ehdolla vaaleissa, niin pääsevät kertomaan näkemyksiään vaalikysymyksiin. Meillä on nyt kaksi hallituskautta mennyt niin, että koulutuksen voimavaroja on leikattu. Itse asiassa se summa on yhteenlaskien todella hurja. Se on 2 miljardia euroa ja tällaista ei ole Suomen historiassa koskaan tapahtunut. Ei vaikeinakaan aikoina. Aina on ollut poliittinen yhteisnäky siitä, että vaikka on tiukkaa ja vaikka on kovaa ja vaikka pitää myöskin menoja karsia, niin koulutukseen on aina panostettu ja tutkimukseen. No nyt kummallisesti vuodesta 2011 tähän asti, niin tämä iso hieno periaate ei ole pitänyt, vaan kaikki puolueet, jotka eduskunnassa ovat itse olleet maan hallituksessa päättämässä koulutusleikkauksesta. Nyt tämä suunta on käännettävä, riippumatta ketä siellä hallituksessa istuu. Ja kun tuolla on itsekin saanut aika paljon poliitikkoja tavata ja sitä työtä tässä päivittäin tekee, varsinkin nimenomaan vaaleihin liittyen, niin mulla on vahva usko siihen, että tämä suunta nyt kääntyy. Mutta minkä verran, niin aika sen näyttää. Ja kaikkia teitä, jotka nyt olette kuulolla, päivän aikana olette kuulolla, niin ohjaisin tai toivoisin, että noilla vaalikentillä ja kun keskustelette henkilöiden kanssa, jotka ovat ehdolla puolueiden kanssa ja jos teillä on itsellä suoria kontakteja, niin pitäkää nyt tätä koulutuksen, kasvatuksen, tutkimuksen rahoitusta esillä ja todella tehdään sellaisia kunnon toimenpiteitä. Ei mitään, raha on aina, vaikka se on pienikin summa, niin positiivista, mutta nyt ei ole sirpaleisiin varaa, vaan nyt pitää tehdä ihan kunnon panostuksia. Ja tätä kautta niin sitten vielä tämän mun oman osuuteni niin yhteen keskeiseen osioon, jossa muutamia nostoja ja näitä nostoja tullaan käymään sitten lävitse tuossa vaalipaneeleissakin. Me ollaan kovasti puhuttu siitä, että esiopetus tulisi aloittaa jo 5-vuotiaana kaikkien lasten osalta. Ja nyt näyttää siltä, että aika paljon puolueet ovat ajattelemassa samalla tavoin. Kysymys liittyy siihen, että kaikkien kansallisten, suomalaisten ja myöskin kansainvälisten tutkimusten mukaan niin 5-vuotiaan oppimisherkkyys on parhaimmillaan ja korkeimmillaan koko ihmisen elinkaarissa ja me ei Suomessa sitä oikein oteta huomioon. Ja ketään osoittelematta, syyllistämättä millään tavalla, niin on kuitenkin niin, että nimenomaan niiden perheiden lapset, jotka lapset eniten tätä tarvitsisivat, tätä tämmöistä
pedagogisesti, eli siis sellaista ohjausta ja tukea, jossa tämä oppimisen ja opetuksen ymmärrys on korkeata, niin heitä nimenomaan on sen ulkopuolella. Ja siksi olemme nostaneet, ja varmasti yksi niistä vaaliteemoista, joita tullaan käsittelemään, ja joista hallitus sitten tulevaa hallitusohjelmaa tehdessään niin keskustelee, ja täälläkin tänään puhutaan, on tämän esiopetuksen aientaminen kaikkia lapsia koskevaksi jo 5-vuotiaasta alkaen. Ja tässä me emme aseta perheitä ja yhteiskuntaa vastakkain, vaan me nimenomaan puhutaan tästä asiasta lapsen oikeutena ja lapsen parhaan näkökulmasta. Oppivelvollisuus tulee keskusteluttamaan muutenkin. Kysymys kuuluu, mitä tapahtuu perusopetuksen jälkeen. Kaikille suomalaisille lapsille on tänä päivänä olemassa toisen asteen koulutuspaikka, eli ammatillinen koulutuspaikka tai lukiopaikka. Sitä ei välttämättä ole omalla paikkakunnalla, mutta semmoinen on. Mutta valitettavasti joukko lapsia jää heti peruskoulun jälkeen pois koulutusjärjestelmästä, ja itse asiassa 15% heistä keskeyttää lähinnä ammatillisen koulutuksen, jotkut lukiokoulutuksen. Eli käytännössä putoaa niin kuin kyydistä, ja hyvin moni heistä sitten jää sen koulutuksen ulkopuolelle kokonaan. Nyt on tunnistettava muutama ihan fakta, siis tosiasia. Ensimmäisenä nostan esille sen, että tunnettujen selvitysten, ihan julkisten tutkimusten mukaan toisen asteen koulutuksen, siis ammatillisen koulutuksen tai lukiokoulutuksen suorittamisella on suora yhteys ihmisen elinikään. Ne, jotka sen on suorittanut, elää pitempään. Heidän terveytensä, he ovat terveempiä elämänkaaressa mitattuna kuin sellaiset, jotka ei ole suorittanut toisen asteen tutkintoa. Heidän sosiaaliturvan tarpeensa, mitä tukea he yhteiskunta tarvitsevat, on vähäisempää kuin niiden, jotka eivät ole toisen asteen koulutusta suorittaneet. Työllisyyteen sillä on suora vaikutus, työurien pituuteen, eläkkeisiin, moni asioihin. Eli sen toisen asteen tutkinnon suorittamisen yhteys ihmisten hyvinvointiin ihan elinikään on ihan suora ja suoraviivainen, ja tämä pitää noterata. Ja tämäkin antaa perusteet sille, miksi jokaisen tulisi suorittaa toisen asteen tutkinto. Se nimenomaan se tärkeä asia siinä on, että se pitää mukana. Se ei laske putoamaan yksinäisyyteen ja syrjään yhteiskunnasta. Siksi se on tärkeää. Mutta toinen puoli asiassa on ihan se osaaminen. Kun katsotaan työllisyystilastoja, niin nyt noin 15-20 vuodessa tilanne on muuttunut niin paljon, että kun ennen oli, kun olet hyvä mies, hyvä kaveri, niin aina sitä laudankantohommaa tai muuta hanttihommaa, apuhommaa löytyy, väheksymättä niitä tehtäviä mitenkään. Mutta nyt on tilanne se, että tosissaan noin 15 vuodessa niin tilanne on muuttunut, että jos sulla ei ole sitä ammatillista koulutusta, niin töiden saaminen on todella vaikeutunut. Sellaisten henkilöiden osuus, jolla on pohjallaan vain kansakoulu tai peruskoulu, niin heidän työllisyydensä on laskenut 10 vuodessa tai vähän reilussa noin 15 vuodessa 62% 42%. Siis 6/10 jää työelämän ulkopuolelle. Ja tämä kehityssuunta on ihan sama eteenpäin, näin selvästi näyttää. Eli töitä ei enää löydy sillä osaamisella, joka on sen pelkän peruskoulun varassa oleville. Ja tämä myös puoltaa sen tuon oppivelvollisuuden pidentämistä. Usein sanotaan, että narulla ei voi työntää ja pakolla oppiminen ei toimi. Meidän OAJ-leissa maailmassa me ei puhuta mistään mekaanisesta mallista, että pelkästään vuosia lisää, vaan meillä on hyvin paljon ehdotuksia siihen, miten peruskoulua ja perusopetusta pitää myös kehittää. Ei pelkästään vuosia lisääminen ole se meidän ratkaisu. Mutta se, että pidetään mukana kaikki sinne toisen asteen tutkinnon loppuun, niin näemme sen, että silloin sekä henkilön itsensä kannalta että yhteiskunnan kannalta niin paljon niin paljon hyvää, että se ratkaisu tulisi tehdä. Mutta kaiken kaikkiaan tuonne peruskouluun on pantava rahaa.
olemme huomanneet ja iloksemme nähneet ja kuulleet, että aika monet tahot yhteiskunnassa on nyt lähteneet vaatimaan nimenomaan sen peruskoulun vahvistamista. Se on rapautumassa ja siihen äsken tuossa alussa viittasinkin siihen yhdenvertaisuuteen. Niin muun muassa Elinkeinoelämän keskusliitto työnantajapuoli on vaatinut, että 100 miljoonaa pitää panna heti peruskouluun ja sen jälkeen hallituskauden aikana vielä 20 miljoonaa sen päälle per vuosi. Näitä ääniä on kuultu muiltakin. Suunta on oikein, mutta sitä summaa voisi vielä siitäkin hieman lisätä, mutta tosiaan nyt perusopetuksessa on turvattava sen hyvän varhaiskasvatuksen jälkeen kaikille lapsille oiva perusta toisen asteen opintoja ja sitten kun se toinen aste on pakollinen, niin silloin me tehdään tukeva pohja sille elämälle ja osaamiselle myös sinne, nimenomaan sinne jatkosuuntaan ja näitä ratkaisuja hallituksen on nyt tehtävä sitten, olkoon siellä ketä tahansa. Mitään vaalitilaisuutta tai vaaleihin liittyvää tilaisuutta ei voi ohittaa puhumatta jotakin ammatillisesta koulutuksesta. Me tiedämme, että ammatillinen koulutus on uudistettu, on tehty niin sanottu reformi ja lainsäädäntö tuli voimaan viime vuoden alusta. Lainsäädäntö sinänsä tavoitteeltaan on hyvää. Siinä on paljon hyviä asioita ja niitä kannatamme, mutta kun samaan aikaan tapahtui rahoituksen voimakas leikkaus, noin 245 miljoonaa on imuroitu ammatillisesta koulusta pois rahaa, niin tilanne on se, että 16-vuotiaat, 17-vuotiaat, 18-vuotiaat, monetkin heistä ovat opiskelemassa ammatilliseen koulutukseen niin, että heidän pitää itsenäisesti itse opiskella kotonaan tai kavereiden kanssa näitä asioita. Lähiopetuksen määrä on romahtanut. Ja tällä ei kyllä laatua synny. Ja siksi ammatillinen koulutus tarvitsee tuhtin paketin, jolla nimenomaan pidetään huoli niistä, jotka tarvitsevat hyvin paljon henkilökohtaista ohjausta ja tukea. Tämän ohje ei voi minkäänlainen puoluekartta hallitus, mikä se sitten onkaan, niin kävellä. Ja siihen on tehtävä nyt niin kuin voimakas palautusliike. Ammatillisen koulutuksen osalta ja tämän jatkuvan oppimisen kautta niin yksi asia on, johon jo alussa tuossa omaa osuuteni alussa viittasin, niin on tämä jatkuva oppiminen. Tuolla työmarkkinakentässä me työntekijäpuolen järjestöt ja myös työnantajapuolen järjestöt, siellä on mukana valtiovaltaa, siellä on todella monenlaista yhteiskunnasta toimia, niin ollaan jo noin 1,5 vuotta kulisseissa tuolla taustalla pohdittu yhdessä, että miten tämä homma muutetaan niin, että jokainen, joka töissä on tai on työikäinen, vaikka ei olisi töissäkään, niin hänen osaamistaan voidaan kehittää, että pääsisi työmarkkinoille ja pysyisi siellä. Aika monen korviin varmaan on jo kirosana, tämä kuuluisa sana digitalisaatio. Se on maailmaa, joka muuttaa työelämää, nostaa osaamisen vaatimustasoa, mutta se tekee myös niin, että työtä korvautuu nimenomaan suorittavaa työtä robotin tekemällä työllä. Ja vaikka se kuulostaa ehkä monesta niin kuin uskomattomalta, mutta näin on jo käymässä ja näin käy. Otan esimerkin. Esimerkiksi kun joku hakee pankista lainaa, niin yli 5 vuotta on jo tilanne se, että kaikissa suurissa pankeissa robotti tekee sen lainapäätöksen. Yli 90% pankkien lainapäätöksistä on sellaisia, että ihminen ei ole niihin koskenut millään tavalla. Robotti tietyillä raja-arvoilla arvioi ne ja vain tämmöisiin ääritapauksiin niin sitten ihminen tarttuu. Tämä maailma muuttuu tosi rajusti ja se tarkoittaa sitä, että työtehtävät muuttuu ja siksi osaamisen jatkuva kehittäminen on sellainen maailma, johon ihan varmasti hallitus tarttuu. Meidän pitää sitä esille ja ne ratkaisut pitää olla sellaisia, että ihan kaikki pääsee siinä mukaan ja sitä kautta säilyttää niin sanotun työmarkkinakelpoisuutensa, eli edellytykset työllistyy. Mutta sillä on myös se toinen inhimillinen puoli. Me tiedetään, että Suomen suurin sairaus on yksinäisyys. Niin se pitää mukana yhteiskunnassa tämä koulutus ja sitä kautta työelämään pääsy. Tämä ei ole pelkästään niin kuin tämmöinen osaamiskysymys, vaan siinä on myös tämä osallisuuskysymys. Asiaa olisi vaikka kuinka paljon. Menkää katsomaan www.oaj.fi tai sitten www.koulutusratkaisee.fi. Siellä on 37 ratkaisuehdotusta näihin koulutuksen kysymyksiin. Sen lisäksi siellä on työelämäkysymyksiä, joilla voidaan tätä työelämän laatua parantaa. Niihin ratkaisuja, niitä me serveeraamme poliitikoille, päättäjille, nyt kun ollaan siinä vaiheessa, että vaalit on tosiaan
jo osin käynnissä ennakkoäänestyksen kautta, ja sitten tosiaan hallitusohjelman kirjoittaminen alkaa. Meillä on hirveän isoja kysymyksiä, myös muita yhteiskunnallisia kysymyksiä keskustelussa. Ja nyt on nimenomaan näiden lähiviikkojen, siis tämän viikonlopun ja ensi viikon, seuraavan viikonlopun. Mutta vielä sen jälkeen, kun vaalit on ohi ja hallitusta vielä ei ole tehty, niin sinä aikana on pidettävä huoli, että tämä koulutuksen, kasvatuksen, tutkimuksen kysymys ei hautaudu muun kaiken tärkeän alle. Lopetan osuuteni toteamalla, että koulutus ratkaisee myös nämä muut isot kysymykset. Ilmastonmuutos, ilmastokysymykset ovat isoja ja tärkeitä asioita, aivan varmasti. Mutta siinäkin huippuosaaminen on se ratkaisu. Koulutusosaaminen on se ratkaisu, millä Suomi siinäkin pystyy tarjoamaan apuaan myös koko maailmalle ja muille maille. Puhutaan kotoutumisesta, puhutaan maahanmuuttajataustaisten ihmisten elämän rakentamisesta ja osaamista. Samoin siinä koulutus ratkaisee. Puhutaan syrjäytymiskierteen lopettamisesta. Osaaminen ja koulutus on siinäkin ratkaisu. Eli koulutus ratkaisee kaikki myös nämä suuret kysymykset. Meidän on pidettävä huoli siitä, että nämä meidän maailman parhaat opettajat ja huippututkijat, heillä on edellytys tehdä se parhaansa ja huolehtia siitä, että kaikki lapset ja kaikki nuoret ja kaikki aikuiset pysyy mukaan. Nyt taitaa olla semmoinen hetki, että minulla on annettava tuolle Artolle tämä mikrofoni ja päästettävä ne päätähdet eli ehdokkaat esille. Tulkaahan kuuntelemaan, ja tuolla on kahvia ja pullaa, niin kuin kunnon vaaliteltoilla pitää ollakin, niin tarjolla ja mehua. Sieltä voi nautiskella myös niitä, ja tiedämme, että ehdokkaat pyörii tässä sitten myös tämän paneelin ulkopuolella, niin tai sinä aikana, kun paneeli ei ole käynnissä, niin tässä meidän areenan ympärillä. Ja käykää heitä jututtamassa, ja käsityksemme on, että täällä on myös paljon muitakin sellaisiakin ehdokkaita, jotka eivät ole paneelissa mukana. Nyt on hyvä hetki kysellä asioista. Tervetuloa siis myös OAJin puolesta ja omasta puolestani nyt tänne, ja kiitokset paikallisille ja alueellisille toimijoille OAJin Pirkanmaalle tilaisuuden järjestämistä. Nyt ollaan oikealla asialla. Kiitos. Kiitoksia Ulvi puheenvuorosta. Tosiaan muutaman minuutin päästä.